Tuumurumuruku. Tässä sanon, niin tuli täällä kaupungilla vähän käveltyä ja törmäsin tämmöisen kansallismielisen listaan ja täytyy sanoa, että kyllä tässä niin kuin sanoin, niin kuin ehdokkaita piisaa, mutta ihan oikeasti kuule, jos tältä listalta pudottaa pois kaikki elämäntapaa työttömät ja huumausaine rikolliset ja armeijan usmunneet käpykaartilaiset, niin eihän tälle listalle jää yhtään ehdokasta. Niin, tämmöistä tämä on tämä kansallismielisten touhu.